Mikä on mun lempiohjelma elokuva? Ei mun lempielokuva, se mä en osaa sanoa. Mulla on niin paljon semmosia hyviä leffoja, sit on nyt huonoja ja sit on nyt ok. Ei oo yhtä ylitse muiden. Ja ohjelmistakin sen verran, että Heroes oli hyvä sarja. Sit kans Dragon Ball Z on aika jees. Ja Walking Dead on kans hyvä. Sitten on varsinkin tota niin toi mistä mä oon tehnyt kans toi Devil May Cry anime sarja, se on kans tosi hyvä. Tämä on kyllä niinku mä en hirveesti kattele TV, että mä en oikein osaa sanoa sillä, että mikä on hyvä ja mikä ei. Entä pidätkö niiden brittiversioista? Häh? Tiski 1 Z, kuinka paljon painat? Mä painan vissiin, mitähän se lääkäri sanoo, jotain 164 kun se on ollut. Pelailija 275. On tainnut, no, paino nousta parin vuoden aikana, sad face. Itellä on myös vähän ylipainoa. Ja sun luku. Kyllä se vaan nousee. Pitäis, itse ajattelin yhtä aikaa käymään tota, niin tos kun paja loppuu, niin ajattelin käydä tuolla Kuntiksella, kun työttömät saa halvemmalla sen, niin pääsen sinnekin päivisin vetää huuhavaa. Allo 99995 kysyy, että pelatko WoWia? Ei. Mä sanon, että WoW on mun mielestä syöpä. I.E. Wilson 1. Jos sä vittuet tohoitot, niin sä vittuet myös mulle. The comet no longer exist. Niin se on jotain, että se oli jotain vitun läskettä vastaavaa. Dungeli 54. Lempiruokasi. No jos pitäisi yksi sanoa, niin lasagne on kyllä aika jees. Hernekeet on kans tosi epä, että ne on kaksi semmoista ehdotonta top 10 ainakin vähintään. En mä kiinni, se on kans vähän sama asia kuin näissä muissakin. Esimerkiksi leffakysymyksissä, mikä on hyvä ja mikä on huono, niin en mä osaa sanoa. Siellä on hyviä ja sitten siellä on huonoja. WWWIP, eli VIP. Yksi, jotka koskaan on ollut koulu kautta työpaikka kiusattu kautta kiusaaja. Tai itse asiassa, no, oli mulla aikana ala-asteella vähän, itse asiassa mun opettaja kiusas mua. Se oli kiva. Mutta se mikä ei tapa, niin se vahvistaa. Kyllä mä tietysti omat luokkallisesti välillä ne aina teki vähän kiusaa yläasteekin vähän, mutta ei niistä pidä välittää, kannattaa vaan ignoraa ne. Kaksi on kyllä harrastuksia. Teatteri ja YouTube. Oletko ollut Assemblyllä? 2011 tai 2009. Peukku on jees. Mä en tiedä miksi mä teen näitä, mutta peukku on aika jees. Neljä. Mikä on lempipelisi? Ei mulla oo lempipeliä. Tän hetkinen mun varmaan pitäisi sanoa Honi tai Dota 2. Mä en oikein pelaa hirveästi mitään, mutta Binding of Isaac on kyllä tosin tullut pelattu jonkun verran, mutta sekin on vaan sama, että jos ei ole mitään muuta, niin tai silleen, että se on semmonen, että on helppo ottaa ja helppo laskea peli, että se voi nopeasti nappasta ja nopeasti niinku laittaa takaisin. Tuleeko joskus lisää Left 4 Deadia? Hei, tosi hyvä idea. Mä voin kysyä itse tota niin Paranoa Xiltä, jos sä haluat tähän mukaan lisää niinku, koska mä en oo, mä ajattelun joskus tää niinku Let's Play Left 4 Deadistä joko versuksesta tai kampanjasta, jos me veritään ne läpi vaan. Tai mä kysyin tässä mun kaverit matskulta. Ja ai niin, onnistuit 600 plus subin johdosta. Hymy. Te Manska 12. Vittu oot läski. Kiitos. Paronääks, jos voisit matkustaa ajasta taaksepäin, niin millaisen aikaparonaksin aloittaisit ja miten? Ai että, nyt tulikin hyvä juttu. Aika paradoksin. Mä voisin tehdä itse asiassa semmosen, että tota
Mä voisin mennä ajassa taaksepäin. Ja nimetä Valven Tohelotiksi. Ja tulla takaisin omaa aikaa olla miljonääri. Ja mä olisin Gabein tilalla esikuvana. Se olisi hienoa. Zirmu 80. Kumpi on parempi, Honi vai Dota 2? Molemmissa on hyvät ja huonot puolet. Honi on taas semmoinen enemmän niinku anteeksiantoinen peli kuin Dota. Dotassa grafiikat on paljon osittain paremmat kuin Honissa, mutta Honissa on taas se, että se ei oo niin silleen niin mä näen jokaisen veripinnan suojan tos mun naaman ympärillä. Ja se ei myöskään niin hirveen niinku just, niinku mä sanoin, että se antaa niinku osittain anteeksi. Että niissä on hyvät ja huonot puolet molemmissa. Mä en oikein sano kumpi on parempi. Honi mä pelaan nyt vaan niinku lähinnä kasuaalisuuden vuoksi. Tai itseasiassa Midwarsin vuoksi. Se on helppo, vähän niinku helppo ottaa. Pelaan 15 minuuttia ja sitten se onkin jo CC. Itseasiassa mä oon kyllä ollut joskus tunninkin matse, että mä en tee silleen niinku nopea pelimuoto voi olla. Tai aina. Mutta Dotas on taas kivempi heroja osa, esimerkiksi Rubikki. Ota vaikka ulte ja sieltä vaan tekee itse niitä ja vaikka mitä kaikkea kivaa. Honis taas ne herobalanssi on taas ihan persillä. Siis niinku ihan, että se on niinku tosi hankala niinku sanoa, että kumpi on parempi. Molemmassa on hyvät ja huonot puolet. Tempsu 99, onko sulla tyttökaveria? Montakin. Että ota niin, terveisiä vaan heille, jos katsotte. Bowser. Jos tekisit peli, niin mistä se olisi? Ai maasta vai? No tietenkin Suomesta. varmaan tekisin kunnon kauhupelin. Toisin kuin nää meidän nykyajan kauhupelin tekijät. Elikkä mä tekin semmosen kunnon kauhupelin. Siinä olisi atmosfääriä. Ja tasoloikan. Tasoloikan mä haluaisin tehdä. Tasoloikka. Oletko ikinä harrastanut mitään? Teatteria, sählyy. Lempi uuden laji. No ei tässä mulla aika monta. Mä tykkään koriksesta, mä tykkään pesiksestä, mä tykkään fudiksesta. Mitä muut niitä on? Hiihtokin on kivaa. Pulkan laskeminen sekin on mukavaa. Niitä kyllä löytyy aika paljon, kun alkaa vaan miettimään. Sähly. Se piti kans sanoa, sähly. Onko mitään muuta, mitä vois harrastaa salissa? Toi dodgeball, elikkä tämä polttopallo. Se on kans tosi mukavaa. Lempisarjakuva. Varmaankin helposti sanottava Akuankka. Jos katsoo pelkästään tota määrää, tuo noin kaikki on akkareita, niin se on oltava Akuankka. Tästä käy loppua virta. Tää yrittää saada ne kaikki tiivisesti tähän. Lempisarko, ootko seurustellut? En. Kuinka kauan oot harrastanut videopelaamista? Sen vastasin jo. Mikä on tulevaisuuden suunnitelma kautta haaveesi? Saada joku työpaikka ja tietää mihin meen koulutukseen. Se on oikeesti isoin haaste, minkä mä voin saada tässä edessäni. Rally Shinobi, kumpi voittaisi tappoisi, Dante vai Nero ja miksi? Dante, koska Dante tietää enemmän kuin Nero ja vaikka Nerolla on käsin hallussa, niin Dante on enemmän kokemusta. Mr. Android 66, oletko homo? En. Ja kiitoksia katsomuksesta ja mennään ihan jotain suuren pelon parissa. Morjens!